mitä he ovat kokeneet ja mitä he ovat lähteneet pakoon, niin ovat olleet täällä niin kuin tosi rauhallisia ja on ollut hienoa, että me ollaan saatu tällä tavalla heitä auttaa. Meillä on käynyt myöskin tuossa ovella todella paljon helsinkiläisiä, jotka on tarjonnut apua. Jukka Jaloselle kiekkomies henkeä ja vereen. Tällä hetkellä projektina on viedä Suomen nuoret kotikisoihin vuoden vaihteessa. Helsingissä pelataan alle 20 MM-kilpailut ja monia liigapelureita myös tuossa Suomen joukkueessa. Sitten on Jesse Puljujärvi, yksi näistä tämän kauden ehdottomista mielenkiinnon kohteista, Kärppien tavallaan se kultajyväsi.